Sofia Piispa, radan 4 ennakko Ella Hailulainen, Savonlinnan Riento ja Siiri Rouvila, Porvoon urheilijat. Radalta 5 Helmi Peipinen, Oulun Pyrintö, Luotta Mäkinen, Jyväskylän kenttäurheilijat. Rata 6 Pinja Kotinurmi, Lahden Ahkera, Eeka Salomäki, Keski-Uudenmaan yleisurheilu. Rata 7 Sara Kinnunen, Lahden Ahkera, Janette Vänttinen, Porvoon urheilijat. Rata 8 Henna Jalovaara, Riikman Kisko, Viivi Patronen, Espoon Tapio. Sí, ¿eh?